Tiedämme kaikki, että kulttuuri voittaa strategian, mutta voimmeko sovittaa ne yhteen? Yhteensovita arvot ja strategia. Jos kulttuuri ja arvot ovat ristiriidassa strategian kanssa, se voi pahimmillaan estää strategian toteutumisen. Jos strategiaa määriteltäessä, kannattaa panostaa arvojen määrittelyyn ja sisäistämiseen. Maaperä on muokattava kunnolla ennen kuin uutta kasvua saadaan aikaan. Kun pohditaan toiminnan perustarkoitusta ja määritellään missiota, kannattaa päivittää arvot samaan aikaan. Koko henkilöstön saa mukaan digitaalisella arvoprosessilla. Workshopeissa pureksitaan, oivalletaan ja sisäistetään arvot ja missio rinnakkain. Kun strategia saa tukea vahvasta arvopohjasta, alkaa tuloksia syntyä. Tehdään siis strategialle vahva arvopohja. Siinä maaperässä viihtyy kasvu.